ja Esa laulaa nyt. Minä siirryn tätä vähän. Siirryhän tuohon. Ja sinne pääs sinä tuohon. Pitelehän sinne. Päästin sinne kunnolla. Ei vaan mene nurin. Jaa, siinä on semmonenkin. No niin. Tää ois käsi ollut Tuo vielä tuosta vaan. vaikea saada. Kato, Kyllä nämä saattiin ennen yksinään. Ei, vaan näitä tarvitaan. ei, mutta ei kyllä mutta käsi. Tapahtuu. Tietähän meidän jo nyt. Köpelet koko. Tietähän meidät nyt jo. Ollaan vaan. Katot miten ne rupeaa kerran just. Niin. Ne oikein ja kaikki mulla on. Tosiaan, minä katon sitten kun se on harillaan tuosta Alahan tuosta vaan nyt käydä hakemassa, niin pannaan päälle. Niin. Miettä kato. Se tuohon asettuisi, niin melko lukkoon. Kyllä se on varmaan. Tämähän tässä Riittihän tuo ennen mitään kun otti, niin ei sitä tarvitse jatkaa, eikä... Ei kun me otettiin ja kun se perhettiin ja nöyhällä oli ja eikä uskallettu panna niin paljon jatkoa ja siihen kun niin suoria nuo vanteet kun ne oikein ja mikä se olla. Jos se toiseen päähän menisi. Tämä, niin, menisi kyllä saatavasti. koe. Kyllä yksi pää on. Vannassa ei enää puruttaa. Pitää pelätä. Tähän päähän se mennä vaariin. Niin, mä oon tän. Taas sen uskoo. Tähän päähän se saa tämän. Noita ääniä tuonne pommeesta. Nauraa kyllä hovi hevosti. Hommalla. Kato, tämähän menee ihan lumppaamalla. Joo, minä olen mennyt tähän. Tuolla nähdään tuosta puuta päästä. Ei se mitään. Saa hyvää. Ihan justiin eikä mele. Jopa oikein pelitteen ennen. Täytyy antaa 10 pistettä, kun puhuu. Pikkuisen kun joutuisi lyhentämään. Vai ei paljon se. Ei. Sieltä vaan niin vaan. Semmoista, että olisi vähän mukavempi, että viimeisen kerran ei tarvitse monta kertaa päästä poikkeen tuosta, kun Niin mä siitä se tynnyri tuli. Niin tuo vanteen päälle pitää ylittää piirrettä. Ensimmäinen pää yrittää saada tuota vähän suunnassa. Se on vähän liian pitkä. niin, se on paljon. Se on Pakko on. ei se on vaikka kääntyä. Kyllä joutuu homma tekemään. Olisi parempi nuo ehteen lyhempi kuin Vesto pölötti. Ei myö tuota lyhempi. Ei niin, tässä on yhdessä. Mutta ettei mä mennä. Noin paljon on vielä. No niin, sieltä kopista. Huomeen on vaan kammeta hyvin vielä. Ei antaa paljon tilaa. Niinpä tässä jääkin jo kohta. Meneekö kohdalle nää pikkusen tuosta?
tästä. Tästä. Täältähän on mitä. Täältä se on mitään. Se tuokottu vielä tuossa liian korkealle. Näyttää vähän niin kuin justiin. Koetellaan toisin. Sitä jättää liian. Räntäähän sitä huonomman mittasaakaraa jo kulkemaan. No niin. Tämä kyllä saattaa rampsahtaa poikki, kun minä... Aika kuiva on. On. Mutta hyvä on, jos saadaan, että ei katkien vääntää se. Niin tää. Niin, tuosta poikki. Se on. On mennyt kyllä tavattoman kuivaksi. Jo vipsahti, annahan takaisin. No nyt. Joo. Ei tule. Tiedä. No niin, Miten matkassa? Pani siitä ekstra suolaa ja väännätte. Tynnyri heiluu. Niinhän tuo tynnyri heiluu, ei se nyt liikkuu. Siinä on ja siitä päälle tuon verran ainakin. Se ainakin, paahan se ainakin. Rapipa, pikkusen rapipa. No niin, muistaako sä sillä keinoin, kun irti heittää pitemmän pölyn päähän? Sehän tuo mukava, kun sinne päin on kies. Niin, kääntyy ihan itse. Itsestään kääntyy. Jospa sepä ei. On se sen verran noskea. Oo. Vielä, nyt tuli vielä. Ihan perillä vasta. Tuliko hölötä? No eipä ollut. Nyt on pitkä. Ihan varmaan. Vähän siihen pikkuisen kirikkaan. Onko tässä hattuja kappaleita niin käy? Kiitos. No hyvä. No hyvä. Ei sen tarvitse kovin kauan. Hyvä on. Missä se näkyy? Kysytään. Liekö Kaakolla lyhyt pää on? On. Nämä pitäisi alempana olla vanteet vuoluravalla vuolluun, no viimeisen vanteen ja alus tasaiseksi. Niinhän vielä sitten Niin.
Niin tässä. Niin Kyllä, nämä. niin, ne on kyllä minusta, että mitenkä me on noin osattu. Saman vahvuiset tuo lakko, kun Niin, joo. Hieno lakkotuunnissa tahtoo. Niin. Ja lauvat on sitten murenohan kuivinut. Nämä on vähän ja tuo nahistunut. Niin, no nahistunut. Kyllä tämä tämmöisen vaan tälle rumpia kohti. Missä se on se ristivauha? Niin, joo. No niin. Tämä pannaan toiselle puolelle ennen kuin keskelle tällä. Ei, kun kyllä siinä minä piirtelin sen toisin. Niin. Pystyy. Yksi päivä. No. Kinttatu vielä raossa. Mitä tarvitset? Miten sinä tarvitset tehdä rakkoa? Älä kuule pitää nostaa jolla tuolta. Tämä on ihan paikoilla, eikä se tämä limi ollut kohdalla. Kato. Eikö se ollut? Niin pitää kääntää. Pois. Pois. Kun niitä piirtoja oli